Toteutuu tosi moni asia. Miettii ensinnäkin, niin kuin, mitä puhutaan pelaajat, katse pelissä. Logo näkyy kentälle, eli lapapito tuolla takana. Sitten vapaa jalka, se pitäisi olla ihan rento. Ja sekin on opeteltava juttu aika monelle, että pitää käydä ravistelemassa tuonne, että hei, älä väännä jalkaa tuonne vaan ihan rentona ja takareisikin mahdollisimman rentona. Täältä lähet viemään polven yli tuonne niin pitkälle kuin pystyt menee. Toinen polvi lähtee tavoittelee tuonne lattiaan. Lapapito säilyy siellä kantapäällä. Ja myös tulo aina ripeästi. Tulee se kiihtyvä juttu siellä. Hallinta ylös niin nopeasti pystyy. Tää toiselle kielalle muutama. Tänne huomio tähän jalkaan. Aika useasti käy tämmönen. Tulee liikkuvuus, voimataso vastaan. Halutaan mennä alemmas. Pelaa lähtee tekeekin näin. Eli tää asento säilyy kaiken matkaa. Selkä samassa linjassa. Sitten ja ottaa tuohon pakaran sivuosaan ihan törkeen hyvin. Jos hän joudut kannattelemaan tuota taskua tuossa, että se ei putoa. Pitää tuolla pakaralla pitää, että se ei kippaa tänne ulos. Sitten kun aletaan nuorempienkin kanssa voi tehdä, ei tarvitse olla keppi siinä, niin kuin nuo pojat äsken teki. Vanhempien kanssa vielä auttaa siinä, ettei tarvitse lähteä isojen painojen kanssa rymyämään, niin saadaan tuon pakaraa. Tomi kävi hyvin kaikki perusteet läpi ja niitä nyt tässä lähdet toistamaan, mutta monen leveä, vähän sumokykkimäinen asento. Koko ajan polvia ulospäin sinne varpaat päälle ja liikkuvuus reeninä kyynärpäätä tuonne. Hyvä peliasento taas nää peliä. Täältä lähdet käymään terävästi. Tuntuu todella hyvin tuossa pakaran sivussa. Sitten voi ottaa tuommoista kiilotypäristä, tehdä siihen solmun ja joku vielä pyristää. Ei tarvi. Minä tulen tänne liennalle. Tulee nuori, hieman. Mutta että, niin kuin sanoin alussa, en tarjoa nyt 10 erilaista kyykkyä. Vaan jos mun pitäisi valita luistelun kannalta, ton pakaran kannalta, yksi yhden jalan, yksi kahden jalan, mä ottaisin näin. Ja kun nää ois vaikka siellä ohjelmassa, ei tämän kauden aikana tarvi nyt niin kuin kymmeniä ja satoja erilaisia olla näihin perusjuttuihin. Mut pelaaja tekee nää hyvin keskittyneesti, joka ikinen suoritus on todella laadukas. Ja ihan varmasti tapahtuu kehitystä. Siirtyy sinne jää. Aiemmin pelaaja enemmän jerkkua, niin tuommoinen violetti ja siihen solmu katsoo sen, että se on sopiva puristus, niin siinä saat niinku vielä enemmän